Tämä kuva on otettu Neuvostoliitossa Pihkovan alueella Leadon piirissä Igumilissa, joka sijaitsee yli 200 kilometrin päässä Pietarista, Entisestä Leningradista, Moskovaan päin. Vuosi on noin 1952 elokuun lopussa, kun olin lähdössä opiskelemaan Arkangeliin. Sukulaiset ovat kokoontumassa yhteiseen valokuvaukseen. Iso-isäni Simo Heistonin istuu jo valmiina koivun edessä odottamassa ryhmäkuvausta. Hänen takana veljeni Toolia. Kuvassa aivan oikeassa reunassa Eino Eno on saapunut Udmurtiasta omaisten parin viettämään lomaa. Ruudullisessa paidassa ikkunan vieressä Arvi Eno. On muita sukulaisia. Minä pyörähtelen tässä keskelle pihaa järjestelemässä valokuvausta. Taustalla on sahan työläisten lautarakenteinen asuntoparakki, sen lämpöedistyksenä on käytetty sahajauhoa, Pärekatto. Jokaisessa asunnossa oli oma hella, joka lämmitti huoneet. Viitoinkin. Perheellämme oli oma asunto niin kuin muillakin Inkerin suomalaisten perheillä, joka, jotka olivat siirretty Virosta tänne Iikomelin metsätöihin.